matutuokko, palloa tuli yli edestä takaa ja sieltä vaikka mistä. Pudotit yhden, mutta nappasit yhden. No joo, sai vähän lohtua sitä toisesta. Kyllä oli kyllä vähän turha helppo pudotus toi ensimmäinen. Jäi vähän harmittaa, mutta kyllä kun sai sitten toisen. Kuitenkin ottelun MVP ja hirmuinen määrä taklauksia. No joo, no pääsi ihan hyvin tuohon juoksupeliin mukaan ja ei siinä. Hyvin tulee täytöt, niin sitä pääsee itsekin vähän taklaukseen. Sopivan lämmin keli pelata. Niin kyllä, just näin. niin, 6 peliä, 6 voittoa kentällä. Odotitko näin hyvää alkua? No kyllä mä tiesin, että meillä on hyvä joukkue, mutta on kyllä suoritettu aika hyvin. Että vähän alkukaudesta oli hyvä ja sitten tuossa no Crusaders-pelissä pikku notkaudus, mutta muuten on ollut kyllä hyvää tekemistä. Ja ei siinä voi olla tyytyväinen kyllä joukkueen suorittamista. No mitä loppukausi lupaa? No hyvähän se lupaa. Kyllä me tästä vaan parannetaan koko ajan. All right, kiitoksia. Kiitos.